Kansalaisareena on vapaaehtoistoiminnan yhteiskunnallinen vaikuttaja. Vapaaehtoistoiminta luo ihmisille merkitystä ja se lisää yhteiskunnan hyvinvointia. Suomalaisista itse asiassa 42% kertoo, että on tehnyt vapaaehtoistoimintaa viimeisen 4 viikon aikana ja puolet suomalaisista on tehnyt viimeisen vuoden aikana. Kansalaisareenassa meillä on tulossa nyt vapaaehtoistoiminnan messut ensi viikonloppuna Helsingissä. Sen lisäksi me valitaan vuoden vapaaehtoinen ja myöskin vietetään tämmöistä vapaaehtoisten päivää 5. päivä joulukuuta, jolloin eri puolella Suomea sitten tehdään erilaisia vapaaehtoistoiminnan tempauksia.